Vuoden yrittäjän palkinnon tarkoitus on ollut kovalle yrittäjälle kannustaa edelleenkin yrittämään, että saisi tulosta aikaiseksi. Ja vuoden 2007 yrittäjä on Onni Sarvas! On näyttöä! Tää on ilmiselvä todiste siitä, että mun muisti pätkii, koska mä en muista yrittämistä. Koko ajan! Arvovaltainen radio on seurannut mitä on tapahtunut, koska palkinto ei ole sattumanvarainen. 7 vuoden kokemus.